Is salmon from Indonesia or Norway or where it is? Or China? No, they use salmon from, I think from Norway and what is it? Like some, they don't use China. No. Paljon se on? 78. 78. Se on halvempi kuin... Mihin ne yhdet? En tiedä. Ehkä menivät tonne. Niin, joo, varmaan. Tohon noin, varmaan puolella. Ulas jo. Ei, tulee tuolta. Maybe we can make a little bit of a
the apartment, yeah. Inside, I don't know. You want to still show you me? Maybe later. Okay. I am tourist. Tourist. No. Niin. Haluatko mennä? Sinä vaan mennä? Ei, mä voin tulla mukaan. No. Mene tulla tämmösiä, mitä voit maalailla. Ne painaa sitten paljon.
yang bisnis di sana kalau nggak Rusia.
soalnya ini juga makin mula. Thank you.
No money. Oh, thank you. Thank you.